Joo, muuten näyttää hyvällä. Yes. Ja sitten Paavo, ole hyvä. Tää on XOJ-täkki, kilo 10, sit alfa 10 täyteen ja bravo 10 täyteen. Pilotti sieltä alhaalta. Sitten kun on alfa 10 porukka ja bravo 10 porukka, niin sitten noi alfa-joukkueen vaurut. Sitä sitten odotellaan tässä. Ja ihan turhan takia odotellaan, että siitä vaan rohkeasti otatte. Ei ole mitään astrofysiikkaa tää homma. Ja alfa 10kin, jos joku haluaa kokeilla joukkueen johtamista, jos on vaikka muutaman kerran tehnyt ryhmän johtamista, mutta kiinnostaa joukkueen johtaminen, niin ihan hyvin voi ottaa, että ei tarvitse olla kokemusta. Pitäisikö ottaa ryhmiä jotain vaikka? Se viime viikolla oli molemmissa peleissä, mitä pelasin. Jos ei tuu, niin minä menen sitten kyllä. Hyvä, vielä sinne alfa ykköseen se kuski. Ja sitten alfa 10 edelleen joukkojenjohtaja ja vähintään se PSG. Mä luulen, että se tarvii. Kyllä se kannattaa olla. Alfa 3 kaipaa kanssa kuskia. Ja bravo 10 pummeri PSG:ksi. Siitä vaan, niin ei tarvitse tässä odotella hirveän pitkään tässä slottiruudulla. Jes, kiitoksia Cortes. Vielä Cortesille PSG sitten. Ja sitten A2:lla ryhmänjohtaja kanssa. Jes, kiitos Kenny tää. Ja... Niin, mitä muuta tarvit? No tässä vaiheessa se Cortesille se PSG, sit kun se on slotattu, niin varmaan puheenvuoro Blueferille. No on sulla vielä jo niin monta johtajapaikkaa slottaa, mutta Bravo käytännössä kokonaan. Totta on tuo sahtori, kyllä. Totta on vaan niitä. Kyllä mä luulen, että melkein jokaiseen ryhmään jonkun saa ottaa. Tää jää noin 10 slottia per side vajaaksi. Niin... Joo, no sinne Bravoista johtajat. Eli Opferille vaan kaikkia johtajapaikkoja nytten. Päästään eteenpäin. Bravo 2 ja 3 vielä. Niin Sahtori tökki, kun sulla tuo lähetys. Mulla, tuossa monitorissa seuraan tuota striimiä, niin mulla jatkuvasti hakee tuota. Sitä nopeammin, sitä nopeammin. Ja vielä Bravo 3. Tää on aika monta nimeä, joka voi hoitaa sen rooli, että oikeesti nyt vaan sinne. Kiitos, Paavo 2. Joo, sieltä puuttui yksi Gunneri ja vielä Cortesilta PSG. Ne olisi ihan kova saada. 80 Aassa on iso konetykki, sillä saa varmasti frageja, jos joku haluaa mennä. Yes, ja sitten vielä PSG. PSGllä on ehkä AKOK-tähtä, tai PGA. Päästä oppimaan johtamista Cortesilta. Joku vanha vaikka. Ok, no Cortes nyt pärjää yksin, eli tilanteen tullen niin johtava vastuu sitten siirtyy Attilalle. Mä voin ottaa sen sitten. Okei, okay. Kiitos. Sitten Blueforille varmaan puhuin. Joo, ei Opforille. Eiku Blueforille, anteeksi joo. No sitä minäkin. Otetaan noita... Katsotaan myös, mitä me otetaan. Porukat. Joo, täällä on Hakaa. Haka vois lotata. No, onks paskaks paikalla vai ootteks te vaan siellä? Ilmoittauduttu ja on ryhmäjät. 105! Okei, mulle ei tullu lokautu koneen, niin se varmaan meni siinä sitten. Niin joo, ja kärki. Herran jumala, mikä peliporukka sai. Ja sitten Honkonen on hyvä.
otetaan se tuota Alfa 2 ja Alfa 4 täyteen tuosta. Striimaakohan puree tuossa. Tai jonkin. Eli Alfa 4 buffer. Täyttäkää. Mitä sottia löytyy? Pingi on tällä uudella minun liittymällä parempi, mutta tota... paskempi. Ripäyttäkö vaan Alfa 4 nopein ryhmä. Siitä vaan. Jes, kiitoksia. Nätti. Ja sitten otetaan ryhmiin nuo KK:t ja singot. Sitten meillä jää no se tuleekin täyteen oikeastaan silleen. No tää on kyllä tarpeeksi bufferin puolella. Nyt ei enää bufferin puolella. Nyt meni ehkä vähän liikaakin jopa bufferin puolella. Joo, se otetaan pois, jos sieltä tarvitsee. Joo. No, yksi AR-assistant voi ottaa melkein jokaista squadista poikka, niin pysyy... Tai IR, IR-assistantit. AR on ehkä tärkeämpi. Joo, IR-assistant. Ja voi varmaan nyt slotata ottaa offerin täyttä tässä vaiheessa. Miten niin? IRS on? Infantry Assault Rifle. Joku Automatic Rifle niin sellekin. Eli kaikki, jotka ei slotannu, niin offerille sinne, missä on tilaa, niin ryhmiin. Ja yrittäkää jakaa tasaisesti, että... Ryöppi ja Ville on mulle uusia. Joku saa tulla sampilaan. Alfa 10, okei, hyvä. Kiitos. Otanko kaikki tonta, vai? Assistit. Otanko kaikki assistantit? Ja... Yksi per ryhmä. Yksi per ryhmä. Joo. Sori, Ile. Joo, tehtävä näyttää aika slotatulta tässä vaiheessa. Parameters. Keli on hyvä, ei ole sumua. Ja aikainen aamu. 5 minuuttia varmaan riittää safe start. Yes. Mihin aikaan tietysti hyökkäjä haluaa hyökätä, voidaan kysyä. Ei nyt aleta pelleilemään ihan päivä. Jees, siis. Laita päivä sinne sitten ja mennään eteenpäin. Saiko fura? Päivä. Kello on 15 yli 7, 15 minuuttia briefi aikaa ja tehtävä lähtee käyntiin puolelta. Mies. Pistän päälle. Joo, tosiaan voisi ilmoittaa tuosta, että kaikki jip tulee offerin puolelle nyt tästä lähtien. Joo, jos olette jippaamassa vielä servulle, niin menkää offerille. Tai... Kai. Joo. Kyllä. Oliko me Bravo 1? Kerro se. Moi. Mepä hyppään tuonne kympille ottaa komentoa. Hei, tulevaisuudessa, jos olette ryhmänjohtaja tai jotain muuta jätkiä, niin älkää tulko tähän. Tää on sitten, missä pidetään briefi tolle joukkueen ja komppanien päällikön ja varajohtajan välillä. Tää on tää eka tehtävä, joka muistan Arma 3, joka on vituttavan suunnittelusti, kun kaikki pettelit vittu räjähti johonkin saatanaan javelini. Mut siitä ei löydy enää tässä tehtävässä. Ei löydy kyllä panssarivaunia. Ei oo. Mikä näette punaisten palluroiden merkitys? Rajat. Kato important notes.
onko ne semmoset absoluuttiset rajat, vai onko ne semmoset suunnittelupuitteet? Absoluuttiset rajat, kuule. Teillä on kyllä aika paljon tilaa siinä hyökätä. Taas vittu jotakin vitun. Sano vielä nyt sitten, että Bluefarilla on EOTekin, niin kuin nää vitun agokit. Ei. Onko? Puhut paska. Ais. Ei oo. Mitä? Kuitenkin Bluefarilla ei ole työagokkeja. Mitä vittua, Cortez? Niillä ei oo mitään agokkia. Ei vittu sukas. Oi vitun kastor. Ei kun vittu furia. Furean. Mitä? Mä vieläkin muistan, kun me vittu ajettiin siihen saatanan miinakenttä. Joo. Se oli kyllä aika hauska pyöriä sillä vaunua, sillä kun räjähteli vittu miinat ympärille. Silleen ooooooo! Ooooooo! Joha on tiukka. Kauheeta. Hirveetä, kauheeta. Hirveetä. Aah. Tuli komentoja. Näinkö joku... Olis lähty ryhmästä pois. Saatana raskaan gradiin tähän kenttään. Mä oon tyytyväinen. Eli... Mistä? Ei ku vittu. Mikä vittu se on? Panzer? Ei. En muista. Vittu, että väsytte. Fure, mä menen nukkumaan joissain joukkueen. En mä taida. Mä sanon vaan, että sitten ajetaan suoraan tonne Fob Libertyin Petterillä ja asti sinne rynnäkkö hyökkäys ja ottaen haltuun. Se on siinä. Jos se on Fobby contestit, niin sitten on tasapeli. Mm. Mitä kaikkea kivaa tossa suhoissa? Pommeja. Renkaat! Wow! Oho, oho. Musta tuntuu, että siellä, mitä kaikkea sä oot niinku pultanut siihen sun kohin kiinni? Mut täällä ei kato lue yhtään, että mitä siinä on. Mietit. Furean on kämmännyt tehdä sille. Mitä pitää, miksi pitää sanoa, mitä löytyy Frogfootissa? Siinä löytyy 4250 kilon palopommi. Jotenkin vähän erikoinen, pitää erille kanavalle mennä. Eikö sitä voisi tehdä silleen, että kaikki muut on turvattu kossa ja ne puhuu, joilla tarve? Ei, se ei toimi. Eikö se onnistu, jos kickbannin puhaat tulee? Kossi et kuuluu, että user has been banned from your channel. Takaa ne TeamSpeakin äänet pois, mutta ei tule niitä tiimiä eikä mihinkään muuta. Joo, mä oon ihmetellyt, että mä aina ihmettelen itse sitä, että niinku... Briefissä ei voi samantien kaikki olla samalla kanavalla. Jos ne on vaan hiljaa, niin ei sitä pitäisi olla mitään ongelmaa. Ei, jos se ei ole hiljaa, niin ulos. Niin, mutta se ei toimi. Hei Fure, eli siellä on niitä A-laser guided 250 kiloisia pommeja. Niin, tyhmiä pommeja. Yes, yes. Eli ei ole ohjattuja sieltä. Tai ei löydy mitään semmoista. Sitten raketteja ja koko, eiks vaan? Mä taisin poistaa raketit, että en mä tiedä. Ehkä mä en poista. Miten sä saat poistettua aseita? No, monta kertaa, niin... Pistä init kenttään vaan ja remove weapon tai jotain tommosta, remove magazine. Okei, no mä vittu yritin sitten T-vaunusta ja jäisyyden poistaa panoksia ja vittu marksmenistä poistaa ne ohjukset, mutta ei. Varski. Ja Garfure. Ja ingitalla, Red Orton. Ei koko... Mikä? Mutta koe combat and cure. Niin se oli. Ja saaks tän GPS jotenkin tänäksinä olla? Oliko siellä mun kikka? Control. Control M. Control M, okei. Okay. Joo. Oikee kontrolli.
muutama viittoa, niin molemmista. Mulla on vasen kontrolli, taitaa olla pitää tulee jollakin paljon, kun mä tuli vähän juttu, että tuolla Freedom taisi maamiereen. Avoimella maastolla näkee. Ei jessus! Haistakaa. Aitpuretsi kun saa. Kiitos. Ole hyvä. Furean, käyn paskalla, tulen kohta takaisin. Just. Mä oon aika monen mättö tossa, jos tota noin niin... Äkkiä tieto. Jalkaväki menee kannaksen yli tuosta, niin tää on niemme pitkin, niin voi tulla aika... Aika kusista homma. Kukkulalle vielä. Tästä tulee ihan hauska. Kortes. Alfa-joukkojohtaja on AFK, hieno juttu. Joo, se meni nopeasti AFKin. PSG on tosiaan tässä. Testi. Onko toi J-Takki tässä? J-Takki. Onko pilotti? Menos pitäisi olla pilotti. J-Takki ja pilotti. Käykää yhdessä. Toimintamallit läpi keskenänne ensin ja sitten sen jälkeen kuulette briefin. Mutta nämä perustoimenpiteet, eli millä tavalla te kutsutte, käytättekö jotain nine-lineita vastaavia ja niin edespäin. Lähtökohtaisesti ilmatukea käytetään ryhmä plus tai selkeästi partio plus keskittymiin. Mutta mihinkään yksittäisiin sotilaisiin ei tietenkään käytetä. Juut, seitäks vai? Mutta tosiaan, niin jos tässä jää aika kortille, niin pidä huolta, Faffi, siitä, että briefaat menoksen tästä toiminnasta. Joo. Koska itse en välttämättä siihen ennätä. Joo, mä voin hoitaa viestinä, kun se mennä tulee takaisin. Joo. Ei, ilman takaisin. Hyvä. Eli Faffi ja menos. Anna teille lyhyen brief vielä, kun otellaan kortesia. Eli ilmaiskujen suhteen suht vapaa toiminta. Onks meillä muuten vihollisella mitään AAT? Oli siellä se taisi olla kaksi Stinger-miestä. Joo.
No se huomioiden, sen nyt ei hirveästi voi tehdä mitään. Mutta ihan villinä ei voi myöskään lennellä siellä. Joka tapauksessa niin ilmaiskuja kutsutaan, sanotaan reilu ryhmä plus, kode on reilu partio plus ryhmä miinus ryhmä plus kokoonpanoihin. Elikkä ei ainakaan 3-4 miehen partioihin vastaavia, mutta jos on yhtään sen enemmän viholliskeskittymiä tai vastaavaa, niin sinne sitten ilmaiskua. Ja J-Tacki miettii nämä lähestymis- ja poistumissuunnat sen mukaan, missä se potentiaalinen AA-uhka on. Sen enempää mä en teitä briefaa, voitte keskenään sopia muita asioita. Käydäänkö me nousi tuolla ilmakanavalla? Jes, mennään vaan sinne. Vittu Cortez oikeesti. PSG on paikalla. PSG paikalla, hieno juttu. Sitten sä joudut briefaamaan sun joukkuejohtajan, sitten sun joukkuejohtaja joutuu briefaamaan sun ryhmäjohtajan, että se ei oikein toimi. No niin, Cortez. No niin. Elikkä mä oon laittanut tonne Bravo ja Alfa markkerit. Bravolla sinisellä, Bravo ja BBB ja Alfalla Aat vihreällä. Mä poistan ne kohta. Lähtökohta se, Bravo ottaa F1-alueen haltuun, se mään siitä, ja suojaa komppanian liikkeen tonne itään. Eli Alfa-joukko yrittää ujuttautua tonne itään päin, ottaa Farao 2-alueen haltuun siitä. Se on meidän hyökkäyskynnys tonne FOB Libertin suuntaan. Bravo-joukkojen tehtävä on suojata komppanian liike tonne etelään ja länteen, ja Alfa-joukkojen tehtävänä on ottaa noin käytännössä tuo itäpuoli ja noin aukeen rakennukset vastaavat haltuun, mitä mä oon merkannut. Eli Bravolla suojaustehtävä, Alfalla varsinainen hyökkäystehtävä. Ja Alfalla hyökkäys tavoitteena FOB Liberty. Bravo käytännössä Streamia tulee kyllä hyökkäys varmaan olemaan hyvinkin kiireinen sen viivyttämisen ja sen suojaamisen kanssa. Eli voidaan tietysti olettaa, että vihollinen on tuolla lännen metikössä. Jos Bravo ottaa liikaa vastarintaa lännestä päin tai southwestistä päin, niin siinä vaiheessa Bravo ottaa irti hyvin matalalla kynnyksellä. Alfan pitäisi pystyä teidän BTRillä tukemaan Bravo-joukkojen mahdollista vetäytymistä. Ja tässä tämä peruslähtökohta suunnitelmalle, onko joukkojohtajalle kysyttävää, kommentoitavaa, pystyttekö tämän pohjalta suunnitella oman joukkojen toiminnan? Alfa kokeneen. Joo. Jes, siitä vaan sitten. Mikä on saanut yli sinun rooli asettaa? Mä en tiedä vielä. Okei. Mieti, pitäisikö ottaa toi Bravo Colossus Squad Leaver, joku on lähtenyt. Aa, siellä on, just se. Okei, meen takaisin. Komppanion verkossa, mutta jos joku joukkue tuntuu, että vaikka menetään viestiyhteys vastaavaan, niin sitten toinen meistä voi hypätä sinne lähtökohtaisesti sinä sen joukkueen verkkoon ja vähän niin kuin seurata tilannetta. Joo, tuolla on sitten meille varattu taajuus 200 lyhyessä. Joo. Varmaan kandeaa niiden joukkuiden aika pitkälle itse tehdä omat ratkaisunsa sitten mikromanagerilla. Kyllä. Sä voisit toimia hyvin tiiviissä yhteistyössä tuon J-Tacin kanssa, koska jos se on pelkästään ilmaverkossa, mä en tiedä mikä sen J-Tacin oma fiilis on, mutta jos se on pelkästään ilmaverkossa, niin sen pitää saada tilannekuvaa meiltä. Mä lähden briffaan. Passaako? Juu. Onko täällä kaikki järjit paikassa? Bravo kolme. Ykkönen on. Kakkonen on. Kolme se järji oli kadoli, oli pitäti se paikka. Kuka se on se kolmas? Sauna nyt.
Ai sä oot siinä nyt pink. No mä oon nyt siinä. Okei, no te menette ensinnä tuohon Bravo 3 tukeen mäille asemaan ja tuette, että ykkönen ja kakkonen etenee tuossa tien itäpuolella tuonne yksi, Bravo 1, Bravo 2 merkeille asti. Sen jälkeen kun ne on siellä, niin Bravo 3 etenee sitten tuohon asemaan tuohon F1 mäille. Otakaapa pieni hetki. Sitten otetaan asemat tuosta G1-mäen pohjoispuolta, ykkönen ja kakkonen, ja sitten se kolmonen etenee tosiaan tähän F1-mäelle. Tuetaan siitä, että toi toinen joukkue pääsee etenemään tuonne omille reiteille. Tuolla on sininen waypoint kakkonen sinne. Sinne menevät niillä ajoneuvoilla. Me pidetään tämä mettä hallussa sen aikaa. Sitten Bravo 1, kun pääsette tuohon risteykselle, niin otatte sen länsisuunnan ja levittäydytte siihen tien ympäristöön, mikä siinä on tämän pohjoispuolella. Ei, ne me vaan Gideon 1 pohjoispuolella. Tämän golf. Tuli väärillä värillä. Tonne jonnekin okay. Vai. Kakkonen on sitten vähän enemmän tuossa etelässä tuohon G1 paikkeelle. Katsotaan siellä sitten. Sitten sen jälkeen, kun toinen joukko on edennyt tuonne VP2, niin me lähdetään eteneen tästä G1, G2, G3. Sitä aluetta. Yritetään päästä tuonne Op Freedomille. Kun teillä kysytty. Missä on G2, G3? Ei näy. Foxtrot 1 pisteestä. Mustia isoja merkkiä. Niin eteläpäin. No, mä ne Saidelle laittaa. No Foxtrot 1 mä en tee mitään G-tä. Jos mä laitan uudestaan G1, niin tuleeko? Tuliko nyt? Ei ainakin nä. Ykkönen näkee. Kakkonen näkö. Ois tullut, että mä oon sohkeen, mä en näe sitä. Mä näen Faara 1:sta etelään näin NATO 5 ja Bravo 2 merkit ja sieltä aiemmin sitten Celsius 3. Mitä äsken kokeilla merkata tuohon? Okei. Jos minä kuolen, niin sitten vaan teidän tehtävä on piettää tämä länsiaisoissa, kun tuo toinen joukko etenee. Ja sitten kun ne on päässyt hyvin asemmin, niin jatkaa hyökkäys tuonne Freedom. Nyt laitoin minä omaa, niin tuohon näkyy. Mitkähän meillä on kanavat, niitä ei tainnut määrittää mihinkään. Tuolla ne on brief. On tuolla oikeassa laajassa. Toinen kutonen 7 ja 8. Pitkä, mikä se on pitkä? Pitkä on tuolla oikeassa kartalla vaiheessa. Santakki, onko se kuullut? On. Niin mene sä tonne kampanjan verkkoon ainakin kuuntelen, mitä ne sanoo siis. Kysymys. Joo. Onko meillä omat J-täkkiä vai lipo ilmaiskuvaa? Joo, sillä kampanjalla sit J-täkki. Okei. Voit tääntä hyppiä sinne Ernettiin ja huoli, jos sitä jotakin äkkiä tarvitsee. Yes. Medikki vaan keskittyy huolehtimaan latosta, että tuon sitten tarvikkeita ryhmille, kun tässä on B-medikaali, niin ryhmä pitäisi pärjätä ihan itsenäisesti sen lääkinnän kanssa, ei ole mitään murtumia. Jos sä haluut, niin voit sä mennä tuohon B1 mukaan, niillä on kaikista vähiten porukka. Mulle passaa sekin. Jäi. Onko teillä nyt kysyttävä? Mikä teillä nyt jäi käteen tästä, että mitä teidän pitää tehdä, jos minä en ole paikalla tai Santakki ei ole paikalla? Tarmo, mitä teidän pitää tehdä? Tuota. Se on Alta 4. Ottaa oliko se lännen puolustus, että mä jätän? Niillä oli lännen puolustus. Oli. Joo, ei saa päästä lännestä vihollista tuonne meidän toisen joukkueen kylkeen. Meikäläis yksi sotamies on tuolla Alfa 3 kanavalla, pystyy sekä ohjaamaan sitä tonne meikäläis. Mikä sen nimi? Toi ratsari. Tai ainakin se oli vielä yhdessä vaiheessa mun ryhmässä, mutta en nyt ole ihan varma, että vaihtoiko se sitä vai mikä tässä on meininki. Mutta se näyttää vielä, että se on mun ryhmä alla. Se voi kirjoittaa tuohon group chattiinkin siihen. Että... Mulla ei näy, että se olisi. Ei näy koko pelaaja.
Mut mitä... Bravo 2, Bravo 3 merkit, ne niinku... Onks se vaan niinku pisteitä vai... Onks ne niinku meidän asemia? Ne on ryhmien asemat. Kun täällä on käytetty tätä idioottikirjain ja sitten... numeroyhdistelmä, mikä on aivan vitu huono maasta nimeämisen. Ne Okei. No, mutta kuitenkin, eka Bravo 3 menee tuonne Bravo 3 tukeen merkille, sen jälkeen ykkönen, kakkonen rinnan etenevät tuosta tien itäpuolelle. Elikkä... tuolta, tällä puolella. Sitten etenevät tuonne Bravo 1, Bravo 2 merkeille. Siinä varmaan kohdataan jo vihollista, niin aletaan sitten tekee peliä. Oliko meillä jotain vaunia? Meillä on autoja, meillä on tiikeri, semmonen kevyesti panssaroitu auto. Voitte te piettää sen miehille mukana, niin saadaan ammuksia ainakin. Okei. Okay. Varmaan tarvitaan aika paljon ammuksia tässä matsassa, mä veikkaan. Onko nyt kysyttävä? Se vaan, että oliko se tonne, että mennään tonne Bravo 3, Bravo menee Bravo 3 asemien aluksi. Entä menette sinne ryntätte heti? Pitäkää meille, että siinä voi vihollista olla heti sen mäen toisella puolella, sitten tämän tämmön varaus. Ykkönen menee omia briefoja. Menkää äkkiä. Tättärää. Bravo 1 tehtävä on seuraava. Tämä Bravo joukkue yleensäkin, niin tuetaan Alfa-joukkueen etenemistä alueen itäpuolella. Bravo 3 tukee ensin meitä alussa ja me ykkösen ja kakkosen. Tää on me ykkönen ja kakkonen. No ihan pelipää! En mäkäs iso kuttu. Aika! Bravo 1 ja 2, niin me edetään sitten etelään. Etelään Bravo 1 merkille ja otetaan asemat sieltä. Ja meidän pääasiallinen tehtävä on tukea Alfa-joukkueen etenemistä tuolla idässä. Siinä se oli lyhykäisyydessä. Ajoneuvossa on kaikkea kivaa, otta. Meidän kanava oli siis... viitonen. Vitonen, kyllä. Rupee säätää tuota radiokanavia. Meillä ajoneuvo joku vapaaehtoinen kuski, niin olkaa hyvä. KP-15. Ja kilo kuule. Ja Alfa ja Bravo, ilmoittakaa kun joukkue valmis etenemään ensimmäiselle tavoitteelle. Bravo. Alfa. Vapaaehtoista kuskia tässä. Menkää joku muu, niin me ei kuuntele radiota. Ottakaa Pandageesta tarpeeksi mukaan ja kuullaan. Ottakaahan ajoneuvot siitä ja... tuota... pykää valmiiksi niin... ja koko hyvin kuullaan sitten joku vuotta myöskin kantoa. Mulla ei ole yhtään.
Minä otan koko. Kuitti tällä. Kukaan sulla yhteydessä on? Tarmo, kerro. Kiitin teihin, Medi. Medikinkö saatti? Kyllä. Loistava juttu. Teissä on vähite. Pulaa ja kymppiä ei halua mua niitten mukaan. Rekka itses keltaiseksi. Alfa ja Bravo tässä Ilo. Pyydän tilannepäivityksiä molemmilta joukkueilta tasaisin väliajoin. Tilanteesta riippuen tietysti, mutta noin 5 minuutin välein vähintään meidän... olisi kiva tietää, mitä te olette tekemässä. Kanava oli vitonen. Kiitos. Lyhyissä. Bravo. Tässä on additionin tässä. Alfa. En ole varma. On kaiuttimet ja... Ja Alfa, Bravo, tässä Kilo, oletteko te valmiita? Olette näppäimistä linnoista jostain additional gen. Kolmannen saa Alfa hetään painanteeseen rannan. Oliko siellä? Joo, tietä pitkin. Siis, mitkä kanavat tänne nyt heitetään? Bravo on valmis. Kilo sai, kun safeguard lakkaa, niin Bravo voitte lähteä välittömästi liikkeelle sinne teidän suojauspisteelle. Saitteko? Bravo kuitenkin. Kakkonen, ykkönen. Tuli Kilolta käsky, että kun safeguard loppuu, niin voi lähteä liikkeelle heti. Kakkonenkin voi lähteä liikkeelle tuonne kolmantoon. Bravo 15 tuli vielä Kilo-kanavalle, eli ottais tangen tietysti muissa. Sinne. Mä olen rajan pohjoispuolelle siihen rantaan painanteessa. Se on pitkä radio. Kolmannen silti on Bravo 3 verkillä. Bravo liikkeelle. Kilo tässä on. Seuratkaa perässä kakkonen ja ykkönen tätä autoa, mikä meni oikein. Kilo sai, Alfa lähtikää liikkeelle 30 sekunnin päästä. Kyllä, kolme hokkaa todottaa teitä valinnan. Mä sanon radiossa en kuulu. Meillä on vitoskanava radiossa. Jei, onko Tarmolla bändiä? 10-3. On joku. Mä ollaan ihan etsiä. Tarri bändi, jota tää on vielä biisejä. Onko lähetä? Tyyliin Fenomore, Foo Fighters, paska ja sitten Blues Cover bändi. Joo, joo. Bravo vois nyt. Joo. Lähden vaan ajamattaa. Jaha, voitte lähteä siihen. Tukeakaan merkille. Kolmannen saa. Kato vaan päästä ohi. Tuolla Bravo menee jo kärreessä tuolla. Tuolta tulee jo toinen päästä. Varovasti vaan. Seuraavakaan perään. Kakkonen sai. Joo. Southie päin, autolle. Joo. Joo, ykkönen jäi jälkeen tässä vielä.
Mä ignoron sen jostain sitä. Toist. Oletteko te siinä kolmas? Joo, ei mitään. Jää tähän. Se juoksee joku meidän takana. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ykkönen, kakkonen, jalkauttakaa tässä ja lähtekää eteneen kohti Bravo 1. Ei, jalkauteta. Mä sillä lailla, että mennään tuo Bravo 1 mettässä tien oikealla puolella ja Bravo 2 näytetään tuolla tien vasemmalla puolella. Kilo kuitti, alpoittanut Niilo 1. Ykkönen. Ykkönen, otettais tota avoriivi, punainen vasen sininen oikein. Lähdetään etenemään kohti etelää. Me pidetään tie oikealta puolta ja kakkonen tulee vasemmalle. Varmaan on. Kuuliko Tarmo Anatoli? Radio, jaa. Enpä kuule. Eikö ne käydä hakemassa? Kysykää radios. Se äsken jotenkin siellä. Jaa, tuota miepä kysyä kympiltä. Kymppi yksi. Kymppi yksi. Väärä kanava. Kymppi yksi. Kymppi. Meillä on varmaan jippajia tuolla basessa kaksi kappaletta, mitä käymmekö hakemassa vai? Mä laitan joku sillä autolla menemään, mutta menkää muut nyt sinne Bravo 1 merkille. Pitäis olla jo. Kuut. Ykkään kolme. Vapaaehtoinen hakija, base. Ykkönen kolme. Meidinkki voi mennä kuin. Meillä käy hakemassa ja jätän auto tähän ja tulkaa etelään Bravo 1 merkille. Me lähdetään muut etenemään. Avorvi eteenpäin, Mars. Niin auto, kun tuutte, niin jätä tähän auto. Tai tuu tuota rantoja pitkin vähän lähemmäksi. Mutta tuota, jätä kuitenkin kauas. Kymppi kolmonen. Kymppi. Saisitko täällä lähteä jotain PCR-jaille täältä päin? Toista. Autista tuli BTR täältä päin tietä pitkin. Jaa, mitähän se... Nehän meni sinne Waypoint ykköset. Voi olla, mutta saa tänne päin nää jäli. Korja siis... Sautista pohjoiseen päin ajoi. Ihan mielenkiintoista. Ykkönen. Kolmaa. Näkin tuolla yksi jippi, niin pystytkö sä ohjaa se tänne Bravo 3 tukeen markkerille? Missä oli jippi? Basessa. Selvä juttu. Mie sanoo, mulla on hakija siellä, niin mie sanoo sille hakijalle, että tekee näin. Big One. Siellä on Bravo 3 jippi kanssa, niin... Sano silleen, että muistuttaa sitä tyyppiä, ottaa se kanava lyhyestä tällä uutta. Niin tota, ottaa oikein radiokanavan, Bravo 3 radiokanavan ja tota... Tuo säkin tänne lähemmäksi, mutta saapi itse kyllä juosta tuonne Bravo 3 merkille sitten. Odota. Kolmonen ykkönen, asia hoidossa. Kymppi kolmonen, nähdään tää meidän rinteen korkein osa huono näkyvyys alapäin. Otetaan suuntaan enemmän tuonne southeastiin, no tasuutta 140. Nää ykköselle. Varokaa, että kun nousette sinne, se on aika herkku paikka vihollisella ampuu. Pidetään vähän vauhtia. Kolmonen saa, lähdetään vähän. Pidetään auto messissä. Sininen.
ja kakkonen. Kakkonen. Oliko teille joku ippai? Ei ole. Ykkönen, kymppi. Ykkönen. Teilläkö se oli se jippai? Kyllä, kaksi kappaletta. Laitatko niiden jippaajien mukana tulemaan ne autot siitä punaisen rajan paikkeelta tänne N3:lle? Sininen N3-ritte. Kuitti. Jippa ja partio. Ollaan tässä kottaasi oikeassa paikalla. Tuli kympiltä käsky tuoda ajoneuvot lähemmäksi sieltä punaiselta viivalta. Jippaajien nakiksi tämä jäi valitettavaksi, niin karttamerkki Niilo Kolmonen. Elikkä sitä tietä pitkin etelään kilsan verran, niin pitäisi tuoda kaikkia mahdollisia ajoneuvoja. Kuitti, me saadaan juttuja tuttu. Joo, nyt ollaan oikealla paineistolla, että ollaan komeita. Tai enemmän tuohon southeastiin, tuossa pikkusen kumpua, niin nähdään edes vähän se tuonne southeastiin. Sininen vois katsoa tuota kumun päältä sitten southiin. Kun on näin enemmän ihan. Ykkönä kolmena. Ykkönä. Löytykö J? Kyllä sieltä jotain jippejä on löytynyt. Kuitti tällä. Pitäis vasta henkilöimätä Uberhaus. Kuitti. Big One, onko siellä semmonen kuin Uberhaus? On joo, sillä kakkonen, kyllä. Hyvä. Kakkonen. Näkyykö teillä mitään etelästä tai southeastissa? Okei. Okay. Ei näy. Kuule, kahdat tuli. Ykkönen, kymppi. Joo, kuule. Sillä tottaan ympärillä toimii nyt tuon radio ja löysin. Nostaa ryhmä tälle mäelle. Nähdään tonne southeastiin. Ykkönen, kymppi. Ykkönen. Arkana. Ykkönen. Ykkönen, kymppi. Ykkönen. Käykää partioimassa sitä G1:stä länteen, sillä on kaksi taloa noin 350 metriä sillä metsässä. Käykää katselemaan, mitä siellä ympäristössä näkyy, ettei sillä kukaan tulossa meille kylkeen. Tälle kuitti. Bravo 1, tuli uusi komento. Lähdetään kohti Westia tästä tuolla 300 metrin päässä on kaksi taloa, käydään tutkimassa ne, ettei ole vihollista tulossa kylkeen. Punainen, vasen, sininen, oikea, tähän avoriviä lähdetään etenemään. Sininen odottelee siellä niillä paikkeilla. Kymppi kolme. Noin, lähetään. Kymppi. Kolmasella hyvät näköyhteydet Fobille. Älä käydetkö ihan sillä kukkulan lailla, sitten tulee hyvä siluetti suoraan pohjoiseen, että vihollinen. Voitte olla bravo kolme pistellä. Jippa ja tonne autojen kanssa Niilo kolmosella. Kuit. Kymppi kolmonen. Kymppi. Jippajat vois sitten lähteä koti Bestia sitä tietä pitkin jalkasin. Me mennään tuonne kiikaroi Bravo 1 markkerilta southwestiin mennään
noin 300 metriä, siellä on kaksi taloa. Mennään tarkistamaan ne. Kymppisää. Kymppi, yksi. Autot ovat Niilo kolmosella. Milläs porukalla tässä oli KK? Sinisellä. Sininen jää tukemaan, punainen menee tarkistaa tuo ensimmäisen taloon. Sininen, ottakaa asemat ja sanokaa, kun olette valmiita. Vai pokke. Punainen, ootelkaa vielä. Onkohan tukiosasto, onko hillä? Joo, kyllä tässä. Noin punainen putsetka. Sanokaa, kun ootte siellä kauemmasella talolla. Siitä on. Ollaan nyt tässä talolla. Kuutti sininen perä. Radio sauna. Herkulle väärä radio. Sori. Pestii silmät sitten. Tutkia tuota rantaa. Sinne edes silmät saasi. Kymppi yks. Talot tutkittu. Missäs hippipartia. Ollaan tosta Bravo 1 merkistä tietä pitkiä vestiä tai kolmonen matkaa. Onko tältä näkyvyys tähän G1 mäelle sieltä? Ok, kun tie lähtee kartaa southiin, niin siitä ottakaa suora south. Niin ollaan kasassa sitten. Kymppi kolme, eikä näkö G1 markkeri, voi katsoa, onko se väki 50 tai väki 58? Se on väki 50, välittömästi minusta eteellä. Kolmonen sai, odota. Moikki. Kato, nyt on hienoa. Käsä Anatolia tukeksi aselle. Kiväärimies ja kertosinko kummallakin. Sitten Anatoli sininen ja tukee punainen. Punaisella on silmät vestiin, tutki suojat rannikkoon ja sininen saa. Kymppi yks. Kymppi. Ykkönen on turvannut talot, ei toistaiseksi liikettä. Ei näy missään sillä ympäristössä yhtään mitään. Ei ole toistaiseksi näkynyt miten. Selvä. Ykkönen, lähtekää eteneen siniselle Victory ykköselle. Tai Whisky ykkönen. Kuitti. Bravo kakkonen, bravo kymppi. Sitten lähdetään etenemään kohti Whisky ykköstä, elikkä suunta on noin 193. Sinne vasentunainen oikein. Hyvin kuntoja edetkin. Whisky ykkösestä itään 200 metriä sinne laakson pohjalta. Kakkonen sai. Kymppi kolmonen. Bravo kakkonen on kirkosta mennyt pohjoisen 400 metriä. On jo näköyhteys G1 mäellä.
kirkasta pohjasta. Hyvä, tukekaa sinne niin kauan, kuten näette sen Bravo 2 ylittäisen mäen, ja sen jälkeen siirtykää siihen G1-mäelle asemaan, ja laita se G1-merkki siihen nyt teille vaikka lokaalilla. Kuitenkin. Samalla G2-merkki, se on se seuraava kuppa. No, ottakaa vaan sininen kiinni ja avoimessa edetään. Sitten G3 on mäki 98 siitä southwestista G2. Punainen, kattokaa sitten sitä rantaviivaa myöskin siltä, että... Kolmonen soi. Elikkä punainen southwest, silmät ja sininen southeast. Tavo rivisuunta south. No näin enemmän tänne viistiin päin vähän tiukempi läjä. Sininen edettä. Ei kyllä nähdä sinne rantaan. No, kunhan nyt silmiä sinne päin ei tarvii nähdä, näkyy ihan rantaan kuitenkin. Tuohon harjanteelle. Vähän, no ei ihan harjanteelle, että vie tutkijan sitten toki Ikarille, että näkyykö sillä mitään. Että... Arjanne vaikutus puhtaalta. Onko? Kolmonen, kymppi. Kolmonen. Tässä on tuo metsäsaarakin tässä. Kaikki kuorma, pane tiikerit sieltä N3. Se on jatkuvaa metsää tuo eläke, mutta mennään sitä metsäkkää pitkin. Tuon harjanteen itäpuolta sitten, kun ollaan tutkittu ensin tuo southwest on käynyt kikaron sitä. Ottakaa tässä harjanteen tällä puolella, ettei vaan näy tuonne kauas. N3 ajoneuvot. N5. Onko saat viisit päällä omia? Ei vaan. South east on omia. Meistä suoraan east on Bravo 2 täällä. Celsius 1:stä northwestiin. Komento takaisin. Mars tukemaan Bravo 2. Bravo 2. Kolmonen sai. Kolmonen lähtee G2:lle. Viisti, se on vihollista. Kyllä. Otetaan naamat viistiin kohden. Suunnassa 90-100 on Bravo 2. Laita. Kuitti sitä oikealle. Todennäköisesti, me tuun tarkistamaan. Älkää ampuko vielä. Ottakaa irti. Ykkönen kymppi. Okei. Äkkiä tukemaan siihen ykkösen asemiin. Ykkösen eteläpuolelle. G2. Siellä voi olla. Ei ammuta yhtään. North-eastia kohon, jätetään North-eastin rauhaa, otetaan suunnassa. Jaha, grenadia tulee. Vastatkaa vaan tulee, jos tulee. Mutta ampumasuunta south-west sitten ja west. Korjaan. South-east ja south. Punainen, ottakaa työkin tänne metikköönä sinne aukeilla mailla turhaalla. Southia kohden. Kolmonen. Suunnassa 105 vihollinen. Kolmasella on viho, jos halutaan, että on G3 päin täällä. Noniin, antaa paukkua vaan sinne tulta. Etäisyys on noin 300 metriä. Suunta 80, omia juoksee aukealla. Kakkonen.
Tuliko teille tappia? 70 omia. Ei tappia. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Kakkonen, kertekää sieltä lännen kautta ykkösen tueksi. Kakkonen sai. Ykkönen, kymppi. Ykkönen, ykkönen. Silläkin lyö. Ykkönen. Ykkönen, kymppi. Ykkönen. Mikä on tilanne teillä? Ollaan kontaktissa, ei oo toistaiseksi hätää. Vihollinen on 300 metrin päässä. Noniin, jatkakaa voimakasta tulitusta sinne. Kakkonen tulee teille kaveriksi siihen ja sitten kolmonen pääsee putkeen kylkeen. Nyt kakkonen ja ykkönen voimakasta tulitusta sinne vihollista kohti ja kolmonen putkee eteenpäin G2 kautta. Voimakasta vastatulta vaan. Meillä on tulossa tukea poru. Ärji on haavoittunut. Kontaktissa kyllä. No niin, antaa paukkua vaikka kaikki KK-lyöt, kunhan piettä sen vihollisen siellä silmästeihin. Tuli komento ampuu mahdollisimman paljon tota lähennevää vihollista nyt Southeastissä. Vihollista vaan niitä turpaa vaan. Kiväri-granaatin heittimiä, onko meille? Kyllä. Ei kun vaan niitäkin tonne. Suunta Southeast. Tää tähtää meidän 150 metriä vaikka jo annettu pari. Suoritan nimeen huunar. Oikealla laajalla. Rööppelin. Kyllä. Ville. Kyllä. Lobi. Ja. Joni. Ykkönen. Kyllä. Pikki. Jep. Ana. Anatoli. Tuge. Ykkönen. Kyllä. Kymppi. Onko teillä nyt tarkka sijainti antaa sitä vihollista, niin voidaan ottaa vähän koneesta siihen ampua. Tarkistan asian. Onko tarkka sijainti viholliselle tällä hetkellä teille? 3200 metriä kontaktissa. Hyvä, pitääkää vihollinen vaan siellä G3 mäellä. P3 odotaan, että siihen tulee raketti. Onko te kellään tarkka sijainti viholliselle? Älkää menkö harjanteen eteläpuolelle. Etäisyys. Seuraava kukkula arviolta 400-300 metriä. Ykkönen vihollinen meistä Southeast suoraan noin 300 metriä. Eli viski ykkösmarkkerista Southeast. Joo, kun ammutte Southeastiin, niin vaatkaa asemia myöskin, älkää jääkö samaan paikkaan. Kolmonen, heitä välitön savu omiin sijainteihisi. Kolmonen kymppi. Kolmonen heitä savu. Kuinka kaukaa vihollinen tuli? Noin 300 metriä. Yksi. Mikä on tilanne? Onko teillä haavoittuneita tappioita? Yksi kuollut. Kakkonen kymppi. Kakkonen. Oliko sitä vielä sitä kiinni?
Gideon kakkosella väkivallassa. Kuin molemmilla. Gideon kolmosuunnalla. Gideon kakkosella on tällä hetkellä 10 ja Gideon kakkosta 100 metriä etelään on Bravo 3. Elikkä meistä suuntaan South East, South on tulivapaa. 140-160 sinne siis. Juuri näin. Ei tarvi nähdä niitä, tarvii vaan ampua. Kyllä. Bravo 2 tulee meitä kohti nyt tuolta North Eastistä, että omien tässä nyt myöskin samalla mäellä, että mennään me eteenpäin tuonne South Westiä kohde vähän pois eestä. Tai otetaan sen... Missä lop- loppusurfer ja... Me ollaan Southwestiin 200 metriä teenasemista. No. Mennään tohon seuraavalle metsäsaarekkeelle, mikä on tää aukeen jälkeen. Punainen, menkää sille, että näette Southin ja... Sininen seis sitten, kun ootte minun kahdelle. Muistakaa punainen katto myöskin Southwestiin vestiin, että kun meette sinne päin. Noni. Ja Anatoliko kaatu? Kolmelle kotiin Southwestiin. Joo. Mites lobby, missä sijoit? Korjaa Big One. Big Bunny. Mä jäin kakkosta täydentämään. Kuitti. Me lähdettiin Southwestiin harjanteen suojissa. Tuota, kun kuulet Southwestiin, niin pitäisi sinulle löytää meidät kyllä. Että... Joo, sininen, mennään tuohon metsäsaarikkeelle Southeastiin. Matkalla. Ja meistä tällä hetkellä Gideon 3 markkerilla on Bravo 3 joukkue, että ne on tällä hetkellä Kukkulan itäpuolella, että me ei varmaan nähdä niitä. Mutta varmistakaa ensin kohan, jos tota ennen kuin ammuttuu. Ja punainen joukkue, niin South East South, niin ei pitäisi olla yhtään ovi. Tässä P15, P10 menetetty. Kolmonen sai. Pihalle tuhon. Bravo 10 on tullut kuolla. Yksittäisiä vihollisia perttä kolmosen puolella havaittu, joka tappoi B10. Eastinpäin ei ammuta nyt yhtään ennen kuin tuota, mies on varmuuden Bravo kakkoselta, että miten kolmoselta, että miten niillä menee. Saatissa näkyy bunkkeri. Jotakin rakennelmaa. Bravo kakkonen viholliskontakti. Kolmonen. Okei. Kuka ilmoitti? Punainen sininen. Siitä. Suunta sinisestä. Kymppi. Suoraan saa kuollut. Kuut. Kakkonen, kolmonen. Kakkonen. Bravo 3 saavuttanut G3-alueen. Ollaan valuttu tää. Kakkonen sai. Bravo 1 on tällä hetkellä 5-2 markkerilla. Mikä on Bravo 3 tilanne? Ykkönen, kolmonen, ykkönen. Kolmonen. Mikä on teidän tilanne nyt? Mitä sen G3-mäki näyttää? Tyhjä kuin mikäkin. Kuitti. Me otetaan silmiä siis teidän eteläpuolelle ja etelään täältä, 5-3. Kuitti. Joo, punainen silmät south ja sininen south west. Et katon sen bunkkerin. Kolmonen. Korjaa sininen south east. Olisikö mennä takaisin kouluun ja opetella noin ilmasuunnan? Kolmonen 15. Kolmonen. Pystyykö kolmonen ottaa Bravot haltuunsa, jos 15 pysyy tuonne kilolle päin yhteydessä?
Kähän kukkula tuo tuolla Southissa oikein? Kolmonen, kolmonen. Tuolla. Rajan ulkopuolella. Joo, niinpä onkin. Yritikö 15 tavoitella? Onko näkynyt liikettä? Vihoisen AA-partio havaittu Hotel 1 päällä. Hotel 1 päällä, saitko? Toistettu se mäen. Hotel 1. Hotel 1. Hotel 1 on nähty vihollis AA-partio. AA-partio. Meistä on kyllä niin paljon mekkaa, ettei siihen kiinnitetä huomiota. Bravo 2 tulee nyt meidän itäpuolelle, että tota... Sininen voitto oikeastaan liittyy punaiseen. 1.5 teidän taajuudella. Bravo 1.5, kilo 1.5, talon taajuudella. Ykkönen voitto. Oliko 1.5 tällä kanavalla? Niin, taas on. Joo, tässä on tuota Bravo 1.5 kans. Southeastista vihollinen, 200 metriä. Tarkistan kartan. Etäisyys. Noin 150-200 metriä. Bravo 1.5, kilo 1.5, aivan taajuudella. Meistä suoraan Isti on oma joukko, Bravo 2, 150-200 metriä. Kyllä se oli ihan vihollinen. Kuuleeko kupaan Kuit. Kilo 1.5, Bravon taajuudella? Bravo 2, Bravo 1. Bravo 3, kuulee. Bravo 2, eteläpuolella vihollista noin 200 metriä. Niin jos Bravo tässä kilo 1.5, pitäkää ne teidän nykyiset asemat, älkää edetkö, joka se alue haltuu ja sitokaa vihollinen taistelu, että Alfa pääsee etenemään. Joo, saatiin pitää käsky pitää asemat. Mutta tuli vapaa. Ja kenellä on komento Bravossa tällä hetkellä? Paljastella puolesta linjan jäljellä. Tässä on Bravo 1.5. Tosiaan Bravo 1.5. Tarpeeksi. Onko kilo 1.5 tässä yhteysmiehenä sitten? No mä tässä kyselin vaan, mikä tämän tilanne on. Tää silmät saavassa. Sekin saa ottaa siis kaikki, mitä mulla repulsta löytyy. Viiden kenno. Raavaryhmän käyttöön. Tässä vihollinen, mikä näkyy tuossa vähän mitkän päässä, niin onko siitä havaintoinut? Ei se kuoli. Loistavaa. Bravo 1.5, kilo 1.5, Bravon taajuudella. Bravo 1. Eli Bravo pyrkikää etenemään Celsius 3. Hotel 2 metsään. Eli pois sieltä lähelle. 153. Tälle kuitti. 153. 15. On vihollisen radio. Saatiin komento asioita. Edetä Celsius 3 kautta hotelli 3:lle. Tai hotelli 2:lle. Riitatilla on yksi partio ainoastaan. Mutta riitatilla on yksi partio. Otetaan vähän takapakkia viski kolmoselle ja edetään metsän suojissa golfi kolmosen mäen pohjoispuolella ja markkerille C3 kohti. Eli semmonen puoli kuu
kohti itää pohjoisen kautta. Mennään vaan häröpallon suunta northeast aluksi. Ihan varma, ettei ne halua tota ykköstä tarkista. Me vähän käsitin. En ole ihan samaa mieltä tuota bummeri. Joo. Ei voi mitään. Oikeasti vaan, että sä olet ymmärtänyt väärin sitä tuota komentoa. Me ei rupesi nyt epäilemään, kun se sanoi. C3 ei ole kauhean järkevä suunta varsinkaan, kun meillä on nyt tää. No niin. Kyllä. Ja pöydä tarki. No niin, Bravo 15 tiedottaa. Meillä olisi sen verran semmonen tehtävä tässä, että C3H2 metsä pitäisi ottaa haltuun. Joo, C3H2 välinen metsä pitää ottaa. Tulkaa sieltä siihen 81 mäelle. Ja P2, jos menette siihen V4 yläpuolelle, niin valmistautukaa lähtemään sinne southeastiin. Ykkönen kuitti. Tuli uusi piste. Mäki 81, eli Gideon 3 eteläpuolella on mäki täytyy ottaa haltuun. Kolmonen, lähdetään etenemään C3H2 metsään. Kolmonen saa, lähdetään etenemään. Ja suunta east kyllä. Metikä suojissa, mennään laakson pohjalle ja lähdetään sitten southeastiin. Pyrkikää sinne H1 mäen suuntaan enemmän ja P1 menee keskeltä ja P3 pohjasi elementti ja siitä C3 eteläpuolelta edetkä. Bravo 2. Southeast. Joniko southeast. Joni, suunta southeast. Sain. Bravo 3 mäen päällä just toisella puolella sitten. Kolmannen lähtenyt se hotelli ykkösellä. Kori hotelli kakkosella. 81 mäkin meidän eessä on paljas. Ja otetaan otetaan sen vasemmalle puolelle. Kolmonen. Onko kolmosella asemia siinä 50 mäellä suojata muiden ryhmien toimintaa? Kolmen lähtenyt liikkeelle, valitan. Ja ei olisi ollut mahdollisuuksia niin pitkälle kantamalla, että suojata. Bravo 15, kilo 15, entä kahtaajuudella. Kun mäkin alkaa taettua, niin ruvetaan ottaa asemia. Kyllä, kilo 15 poistuu. Sille, että näkee tuonne southeast, southeast. Bravo 3, mikä on teidän tämänhetkinen sijainti? Siellä on kilo 5. Hyvä, Rakanova. Ykkönen 15. 15. OP Freedomilla näkyy liikettä sitten. 15 kuittaa. Jos pystytään niin edetkää selvästi, mutta eläkää juosko päin tuulta turhaan. Olemme siis nyt 81 määllä. Etenemmekö nyt tästä kuitenkin? Okei, yli. Kyllä. Joo, edetkää sinne teistä south-south-eastiin suuntaan. Kolmonen etenee teidän pohjois-itäpuolella.
Kuit. Toistako? Edetkää South Helman mutta joo, nyt on hyvä mahdollisuus. Suunta South. Tää munaravi aukee yli tonne toiselle puolelle. Tie yli. Joo, mä näin ennen kuin ne savutti, niin mä näin siellä 10-12 jätkää juoksemassa. Joo, sama homma. Kolme yrittänyt tie. Kolme kuitti. Kakkonen nyt tässä H1 päällä, onko lisäohjeita? Kakkonen, tiedustelkaa idän suuntaa ja suojatkaa ykkösen lähestyminen alueelle. Kakkonen soi. Kolmonen, minkälainen teillä on siellä asemat? Pystyttekö te suojaa ykkönen? Ykkönen on meistä suoraan etelään. Ei pystytä jäädä samoihin asemiin. Etelään tota... Ja ei oltais voitu sieltä... 300 metriä sitten, että etelään jää mut. Kolmonen, kun päästä lähelle Hotel 2 suuntaan, niin ottakaa johonkin kohti 6 ja asema. Sanoit, että ykkönen on meistä etelään. Korjan kakkonen. Avorvikunto on sininen, oikea punainen vasen. Lähdetään etenemään south east eastiin. Sinne kun on punaisen tasalla, niin edetään 1, suuntaan 140-135. Sinne ammutaan kakkosta nyt, edetään. Kakkonen, 1-5. 1-5, kolmonen. 1-5. Connected. Hotel 2. Ottakaa granaatit valmiiksi, että valitkaa. Ottakaa asemat ensiksi. Onko meillä kukaan kontaktissa? Kakkonen kontaktissa. OP Freedomin saltti puolella vihollista. Kolmonen voisi ottaa hyvin OP Freedomin haltuun sillä välin. Kolmonen, jos siellä oikeasti on tyhjää, niin ottakaa se haltuun varovasti. Tämä on suunta 130, sillä todennäköisesti meille ruokaa kohta. Kakkonen, mikä teillä on tilanne? Edetään vaan suunta 130. Viholliskontakti saltiistista. Kuitti. Ykkönen, pystyttekö te tukemaan kakkosta? Edetkää saltiisti, jos mahdollista. Kyllä, juuri näillä me tekemässä. Joo. 1-5 kuittaa. Yksittäisiä vihollisia. Tämä selvä, auttakaa kakkosta puhdistamaan aluetta. Kakkonen sai. Otetaan suoraan eastiin nyt, ei mennä tuohon aukelle. 1-5-3-3 OP Firmi hautu. 1-5 kuulen. Kolmonen, oliko teillä siis se hallussa? Tuossa meistä south eastiin. Easti on vihollista. Kakkosryhmä oli kontaktissa juuri äsken. Näyttää siltä, että Freedom on meidän hallussa. Siellä omia kyllä. Ryhmiä. Tavoriin suunta south east ja... Lähetään... Aha, kontaktissa. Ykkönen kontaktissa. South eastissä vihollisen. Kakkonen kontaktissa. Ykkönen kontaktissa, mihin suuntaan kontaktissa? Ykkönen south east kontakti. Hotel kolmosen vettipuolella vihollista sen metsälaido. Sinne takaa vaan vauhdella eastiin kohe punaisen avuksi. Vihollinen on nyt south east, south. Meidän oikealla vasemmalla puolella on omia sitten. Savua tuolla meidän meistissä. Vai
Pestissä on kakkosryhmä. Hetkinen, se on noin lähellä, ja se kakkonen. Hyvä tarkista asia. Toistatko? Kolmonen tuhoudu kolmonen. Ykkönen, kakkonen. Tarkkaa, sijainti 5-4 pisteen. Ykkönen, kakkonen. Kakkonen vasta. Sininen suunta south. Pidetään south. Pistele 5-4 vihollista. Vihollinen savu. Ykkönen, kakkonen. Kyllä. Sininen, otetaan suunta south, siellä voi olla vihollista tuolla savun suunnassa. Punainen pitää south east. Pidetään asemat. Kyllä, southwest kuuluu jonkun muun aseen ääniä kuin AK, että nyt southwestissäkin on vihollista sitten. Ykkönen, kakkonen, tilannetieto. Kakkosel vihollista selässä. Suunnasta northwest. Joo, Westi sinne koko ajoneen. Ykkönen ei tällä hetkellä kontaktissa. Ykkönen ja kakkonen, koittakaa pyrkii kolmosen asemiin, jos pystytte irtautuun. Kakkonen se. Tää ykkönen vois jäädä tukemaan kakkosen irtautumista. Kyllä. Ykkönen, otetaan vähän takapakki kohti westiä, tuetaan kakkosen irtautuminen meitä kohde. Kakkonen on tulossa suunnasta south west south. Tuetaan siis suuntaan south, south west. Ne ottakaa sen sinisen kiinni. Onko muita hengissä kuin ryöppeli, niin sinisestä. Ville näyttäis olla. Omia edessä saat, tuli seis. Terve! Joo, ykkönen, kakkonen, oottekin jo meidän asemissa. Kolmonen kuvat kohteeksi torttiin, tarvitaan ilmaisku. No niin. South-east. Otetaan suunta. North east east. Karkeasti 70. Lähdetään etenemään. Korjaan. Freedom is south eastiin 150-200 metriä. Pysähdetään tuolle tielle. Tuulta tulee. Ykkönen kontaktissa south east. Ykkönen kontaktissa. Suuntaan south east east. Kakkonen ja ykkönen, yrittäkää edetä OP Freedomille, jos pääsette. 3-1-5. Kolmonen, peruttakaa rakettiin, kontakti saatiin tuhottua.
Bravo 2 on komento vai? 15 kuittaa 2. Edetäs varovasti. Aseet piikillä koko ajan. Se on tässä auto iisti. Kovonen pyytää lupaa lähtee iistiinpäin Fob Liberty. Fob Liberty on meidän omien hallussa. Ei ole tällä hetkellä tarvetta. Hetki. Kuit. Ykkönen ja kakkonen. Päästäkö irtautuun kolmosen asemiin? Ykkönen, varmistetaan ensin southeasti ennen kuin liikutaan. 1-5 kuittaa, tehkää näin. Näkyykö liikettä? Ei näy. Yksi makapaikalla, saattaa olla haavoittunut, mutta varmistan tilanne. Siellä on muut seis. Okei, nyt täys munaravi northeast east. Okei, pyritään kolmosen asemiin. North east. Suunta 60-70. Elikkä tulee määrä Bravo 3 luokse. Perkele. Jaha. Se oli siinä sitten. Mitäs tapahtui? Voitanko joku? Speri. En edes nähnyt vihollista kertaakaan. 5 minuuttia debrief-taukoa, uuden tehtävän slottaaminen alkaa 18 minuuttia vaille. Menen ainakin koloa. Meni. Tuota. Ryhmänjohtajan hommista, niin minä olin aika paljon pihalla tuossa välillä, mutta ei tainnut kuulla kuin 2, vaan montako meitä kuoli? Ketkä kuoli? Anato olihan se taisi. Niin, eikö se ole vaan yksi? Joo. Saikos kukaan tappu? Kyllä. Todennäköisesti. Joo. Yhden sinne kukkulalle ja sitten sieltä ojasta kämpi se yksi. No niin, hyvä. Vaikuttiin tästä tuon lopputuloksen vaan, että... Tapoitettiko vaan hävittikö vai mitä tästä tapahtuu? Joo, kymppi kuoli tuossa... Otetaan parikymmentä minuuttia, puoli tuntia sitten varmaan, että sitten yksi vitonen, niin otti haltuun hommaa. Hyvin otettiin tulta tuossa 2-8. Joo. Niin AR-hän siellä näkyy. Onko kaikilla muillakin vai musta ruutu vai onko se vaan? Joo, mustaa. Pitää käydä vessassa. Be right back. Mitäs nyt ei näy tuossa ARK-ikkunaa, koita saa näkyy se teillekin. Kiitos, hei. Heippa, hei. Ei näy. Niin, se meni slottingi. Niin. Näet, että se lähti. Jaha, odotti ja seuraava peli.
80. Ois muuten aika vitu hyvä. Kuinka pitkä tauko tässä nyt on? 5 minuuttia alkaa minuutin päästä slup. Käänny. Pysäätään käänsytän tuo. Kensi, se oli Allun vaunu. Lähetys tuolta. Hyvä se. Näkyy vaan tuo AR. Eikö se SM-mappa töissä ollut? Miten tossa meni? Elikkä offline on noin